Moro Anteriassa tänään täällä taas, ja ennen kuin mennään tämän videon pariin, niin mun pitää sanoa teille, että kaikki mun videot YouTubessa, melkein kaikki videot on demonetisoitu, eli mä en saa melkein mitään YouTube-tuloja, mainostuloja, mitkä on muuten aika hyvät. Suomessa voi tienata ihan hyvän elannon tekemällä ihan tällaisia normaaleja videoita, mitä mä oon tehnyt, mutta mä en pysty siihen, koska aiheet, mitä mä käsittelen, on valitettavasti sellaisia, mistä YouTube ei tykkää. Joten hei, tee mulle palvelus, kato tosta lisäosiolinkistä, kannatusjäsenyys 4,5 € kuukausittain, se ei oo paljon. Lähde sillä tukemaan mua, niin mä voin tehdä lisää näitä videoita ja eikö vaan mennään videon pariin. Yleisradio syytti rasistisesti Suomen maahanmuuttajalapsia islamistien uskonnollisesta juutalaisvihasta. Suomen rasististen sosialistien miehittämä valtiorahoitteinen propagandalaitos paljastaa jatkuvasti, mitä se oikeasti on, eli vitivalkoisten natsien toimituskunta, joka on ilmiselvästi liitossa islamistien kanssa. Yle Uutiset julkaisi tänään uutisen, kuinka kuulemma juutalaistaustaisia lapsia kiusataan Suomessa maahanmuuttajalasten taholta. Syynä on kuulemma Gazan sota. Tämä artikkeli on täynnä vinoutumia, valheellisia väitteitä, eikä tarkastele lainkaan kriittisesti islaminuskon hyvin yleistä valtavirran juutalaisvihaa, sekä muslimien täysin avointa tuen osoitusta islamistisille terroristijärjestöille, kuten Hamasille, jonka ideologia ei loppujen lopuksi eroa lainkaan ISISin radikaaleista opeista. Puhumattakaan, miten siinä leimataan jokainen maahanmuuttajalapsi syntipukiksi Suomessa nimenomaan vain ja ainoastaan islamistien uskonnollisiin tekoihin. Eikä siinä sisällytetä yhtäkään islamin maallista asiantuntijaa kertomaan totuutta sen huolestuttavasta yhä kasvavasta radikalismista. Ja kuten arvata saattoi, tämän islamia puolustelevan ja rasistisesti kaikkia maahanmuuttajalapsia syyttävän artikkelin kirjoittaja on toimittelija Clarissa Jäärni, joka tunnetaan kaikenlaisesta transvoke-islam on ihanaa hevon paskasekoilusta. Muun muassa tästä MTVn artikkelista käy hyvin selvästi ilmiksi, Clarissa löysi itsestään transnaisen voitettuaan drag queen kilpailun. Huomasin, ettei se riittänyt minulle. No ei näyttävästi mikään riitä tälle Clarissalle, kuin lähtee tällä tavalla rasistisesti myös syyttämään maahanmuuttajalapsia islamistien törkeästä juutalaisvihasta. Artikkeli on sitä paitsi erittäin kryptisesti kirjoitettu, siinä ei lähes melkein vahingossakaan vilahda sana islam, vaikka juutalaisuus ja kristityt ovat keskiössä. Egyptiläisen terroristijärjestön muslimiveljeskunnan aikoinaan popularisoima propagandatermi islamofobia toistuu peräti 5 kertaa ja sana islam sanana vain kerran, ja silloinkin puhutaan sen kokemasta rasismista ja fobiasta. Islamista kertomaan on haastateltu ulkopoliittisen instituutin vanhempi tutkija Timo R. Stewart, eli vitivalkoinen länsimaalainen ihminen, jolla ei ole mitään kosketuspintaa islamiin, valkopesemään ja selittelemään islamofobiasta sen sijaan, että artikkeli tarkistelisi kriittisesti koko maailman silmien edessä olevaa faktaa islamistisesta, jihadistisesta jalkautumisesta ja sen törkeästä, uskonnollisesti motivoituneesta juutalaisvihasta yhdessä esimerkiksi minunlaisten entisten muslimien ja islamin asiantuntijoiden kanssa. Tämä haastateltu höpö Stewart kertoo tässä, että maahanmuuttokeskustelu ja Gazan sota menevät joidenkin ajatuksissa päällekkäin. Ikään kuin Hamasin teot kertoisivat siitä, minkälainen islam on. Se on islamofobisen lisäksi myös rasistinen näkemys. Tämä on erittäin ironista, koska Stewart itse tässä rinnastaa maahanmuuttajat, maahanmuuttokeskustelun sekä islamismin ja islamin kaikki keskenään sekaisin ja yleistää ja koskettaa menemään kaikkia maahanmuuttajia. Ehkä nurinkurisinta on kuitenkin, että radikalismi koskettaa nimenomaan Suomessa syntyneitä muslimilapsia muslimivanhemmilla, ei sinänsä edes maahanmuuttajia saatika maahanmuuttajien lapsia. Termit ja sanat sekoitetaan tässä Yleisradion jutussa aivan törkeällä tavalla ihmisten toimesta, joilla ei ole mitään hajua, mistä ne edes puhuvat. Tämä Stewart on hyvin tyypillinen mistään mitään ymmärtämätön selittelijä, joka on kaivettu tähän artikkeliin selittämään ennalta opitut trendikkäät termit ja esiintymään jonkinlaisena antirasistina ikään kuin islamismin, radikalismin, jihadismin,
terrorismin ja sen törkeän juutalais- ja ihmisvihan valkopesu olisi sitä. Tämä kaikki tehdään Yleisradion riveissä vielä hyvin nurinkurisesti aiheellisten pakolaisten, entisten muslimien, kotoutuneiden maahanmuuttajien ja muun muassa minunlaisten islamismia paenneiden vähemmistöjen nimissä, käyttäen meitä ja meidän selkärankaamme vahvistaakseen ja suojelemaan kritiikiltä kaikkea sitä, mikä tapattaa meidät etniset vähemmistöt. Stewart väittää, etteikö Hamasin teot kertoisi, minkälainen islam on, kun samalla Hamas lukee moskeijoissa Korania lapsia imaamiensa kanssa, aivopesee törkeään uskonnolliseen radikalismiin, huutaa Allah on suurin, haluaa perustaa peruskirjassaan islamin sharia-lailla oikeutetun islamilaisen valtion, kansan murhata perustuen Koranin ja hadithien käskyihin juutalaisia, seksuaalivähemmistöjä sekä entisiä muslimeja ja kertoo kaiken tämän jatkuvasti ja avoimesti itse videoilla sekä sen kannattajat eli 100 000 Euroopassa sen puolesta marssineet muslimitkin julistavat taukoamatta nämä faktat itse islamin uskon nimissä. Stewart jatkaa. Maahanmuuttajataustaiset oppilaat ovat kiinnostuneita juuristaan ja seuraavat alueiden tapahtumia sosiaalisessa mediassa. Minä olen aikoinaan ollut maahanmuuttajataustainen oppilas suomalaisissa kouluissa. Hyvin ironisesti jälleen kerran Stewart rasistisesti sekoittaa etnisten ja maahanmuuttajataustaisten lasten kiinnostuksen alkujuurinsa islamistiseen radikalismiin. Hän ikään kuin olettaa, että jos kaltaiseni ihminen on kiinnostunut juuristaan, niin on täysin normaalia ja suvaittavaa ruveta juutalaisvihaiseksi jihadistiseksi islamistiksi. Hän olettaa meistä etnisistä vähemmistöistä niin vähän ja niin rasistisesti, että kuvittelee terroristisen islamistisen jihadismin ja radikaalin juutalaisvihan olevan kaikkien maahanmuuttajien sekä Suomessa syntyneiden lasten juuret. Kun oikeasti kyse on islamista, islamin poliittisesta radikalismista, islamismista, mihin sisältyy kansallissosialismin lailla törkeä juutalaisviha. Tätä ideologiaa opetetaan Suomessa muslimilapsille kotona islamisti vanhempiensa toimesta ja TikTokin algoritmit valitettavasti vahvistavat Suomenkin lapsille niitä ajatuksia, joita seuraavat, tykkäävät ja jakavat keskenään sosiaalisen median kaikukammioissa. Sille on syy, miksi Yleisradio ei tässä artikkelissa haastattele yhtäkään imaamia, islamin edustajaa tai edes rivimuslimia, maltillista muslimia Suomesta, koska sieltä olisi voinut paljastua totuus itse hevosen suusta. Ja sille on syy, miksi Yleisradio ei haastattele meitä totuuden puhuvia kotoutuneita maahanmuuttajia, oikeita etnisiä vähemmistöjä, aiheellisia pakolaisia ja entisiä muslimeja, koska meidänkin suustamme paljastuu loppujen lopuksi se totuus, minkä Yleisradio jättää törkeästi kertomatta.